Tässä esityksessä käsitellään CE-merkittävien tuotteiden markkinoille saattamiseen liittyvää perusdokumenttia, eli EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta, englanniksi EU Declaration of Conformity. Esityksessä käsitellään ensinnäkin, mikä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus on, kuka EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen laatii, mitä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen pitää sisältää, EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen kielivaatimuksia ja sekä muita asiaan liittyviä vaatimuksia ja tietoja. Peruslähtökohta EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen kanssa on se, että EUn yhdenmukaistamislainsäädännön eli EUn tuotelainsäädännön mukaan valmistaja on aina velvollinen laatimaan ja allekirjoittamaan EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen ennen kuin se saattaa tuotteen markkinoille EU:ssa. Valmistajan tai sen unioniin sijoittautuneen valtuutetun edustajan on aina laadittava ja allekirjoitettava EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus osana unionin yhdenmukaistamislainsäädännössä vahvistettua vaatimusten mukaisuuden arviointimenettelyä, eli osana sitä prosessia, jolla valmistaja osoittaa, että tuote täyttää lainsäädännön asettavat vaatimukset. Eli EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus on se asiakirja, jossa todetaan, että tuote täyttää siihen sovellettavan lainsäädännön kaikki olennaiset vaatimukset. Laatimalla ja allekirjoittamalla EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen valmistaja ottaa täyden vastuun tuotteen vaatimusten mukaisuudesta. Jos CE-merkintästä on sanottu, että se on tuotteen avain Euroopan markkinoille, niin EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksesta puolestaan voidaan sanoa, että se on tuotteen passi Euroopan markkinoille. Eli se on se dokumentti, joka takaa tuotteelle pääsyn Euroopan unionin markkinoille ja vapaan liikkuvuuden siellä. Jos tuotteeseen sovelletaan useita unionin yhdenmukaistamislainsäädöksiä, eli direktiivejä tai asetuksia, joissa asetetaan vaatimuksia tuotteille, valmistajan tai valtuutetun edustajan on esitettävä yksi ainoa vaatimusten mukaisuusvakuutus kaikkien tällaisten unionin säädösten osalta. Täydellinen EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus voi kuitenkin koostua useista tuotetta koskevista yksittäisistä vaatimusten mukaisuusvakuutuksista. Esimerkiksi sähkölaitetta voi koskea pienintedirektiivi, EMC-direktiivi, ROS-direktiivi ja ekosuunnitteludirektiivi. Nämä kaikki on mainittava EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksessa, ja tämä EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus voi kuitenkin koostua useista yksittäisistä vaatimusten mukaisuusvakuutuksista, mutta pyydettäessä valmistajan on kyettävä antamaan yksi kokonainen vaatimusten mukaisuusvakuutus kyseiselle tuotteelle. Eli kertauksena EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus on asiakirja, jolla valmistaja vakuuttaa, että tuote täyttää siihen sovellettavien CE-merkintää koskevien direktiivien tai asetusten olennaiset vaatimukset. Laatimalla ja allekirjoittamalla EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen valmistaja ottaa täyden vastuun tuotteen vaatimusten mukaisuudesta.
Kuka sitten laatii EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen? Kuten edellä jo todettiin, EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus on oikeudellinen asiakirja, jonka valmistaja tai valmistajan valtuutettu edustaja laatii ja allekirjoittaa todistaakseen, että tuote täyttää kaikki sovellettavien EU-direktiivien ja asetusten vaatimukset. Eli EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen voi laatia valmistaja tai sen valtuuttama edustaja. Valtuutettu edustaja on nimitettävä kirjallisella toimeksiannolla, ja tässä toimeksiannossa tulee olla eriteltynä valtuutetulle edustajalle annetut tehtävät. EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen laadinta on yksi tällaisista tehtävistä, joka voidaan antaa valtuutetun edustajan tehtäväksi. On syytä huomata, että testauslaitokset tai ilmoitetut laitokset eivät voi koskaan laatia tai antaa EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta, koska niillä ei ole kokonaisvastuuta tuotteesta. Testauslaitokset voivat vain antaa tai myöntää erilaisia todistuksia tai sertifikaatteja, joissa ne ilmaisevat mielipiteen tuotteen vaatimusten mukaisuudesta. Valmistajat voivat sitten käyttää näitä todistuksia ja sertifikaatteja hyödykseen laatiessaan EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen. EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen on erityisesti sisällettävä kaikki tiedot, joiden avulla voidaan todeta, minkä unionin yhdenmukaistamissäädösten mukaisesti vakuutus on annettu, sekä tarvittaessa viitattava niihin yhdenmukaistettuihin standardeihin tai muihin teknisiin eritelmiin, joita vaatimusten mukaisuuden arviointimenettelyssä on käytetty. EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen sisältö perustuu joko niin sanotun NLF-päätöksen 768/2008 EY liitteessä 3 esitettyyn vaatimusten mukaisuusvakuutusmalliin tai kyseiseen tuotteen sovellettavaan yhdenmukaistamissäädökseen liitettyyn malliin. NLF-päätöksen numeroitu mallirakenne tekee EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksista helpommin ymmärrettäviä, vaikka ne olisi laadittu eri kielillä. EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen NLF-päätöksessä oleva malli esitellään seuraavassa. EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus otsikko, ja valmistaja voi antaa kyseiselle EU-vaatimusten mukaisuusvakuutukselle numeron halutessaan. Kohdassa 1 kirjoitetaan EU-vaatimusten mukaisuusvakuutusta koskevan tuotteen yksilöllinen tunnistenumero. Jokaiselle yksittäiselle tuotteelle ei tarvitse määrittää ainutkertaista numeroa, mutta tämä yksilöllinen tunnistenumero voi esimerkiksi viitata tuotteen erään, tyyppiin, sarjanumeroon tai muuhun yksilölliseen tietoon. Tämä on aina valmistajan harkintavallassa. Kohdassa 2 kerrotaan valmistajan tai tämän valtuutetun edustajan nimi ja osoite. Kohdassa 3 annetaan ilmoitus siitä, että vaatimusten mukaisuusvakuutus on annettu valmistajan yksinomaisella vastuulla. Eli tähän kirjoitetaan lause: tämä vaatimusten mukaisuusvakuutus on annettu valmistajan yksinomaisella vastuulla. Kohtaan 4 tulee tuotteen jäljitettävyyden mahdollistavat tuotteen tunnisteet. Eli tällä tarkoitetaan mitä tahansa tietoa, jolla täydennetään ensimmäisessä kohdassa annettua tietoa ja kuvataan tuotetta ja mahdollistetaan sen jäljitettävyys mahdollisimman tarkasti. Tällainen tieto voi olla esimerkiksi kuva,
jos sillä on merkitystä tuotteen tunnistamiseksi. Lisäksi vakuutuksessa on oltava riittävät tiedot, jotta kaikki sen kattamat tuotteet voidaan jäljittää tai yhdistää siihen. Esimerkiksi jos sama EU-vaatimusten mukaisuusvakuutus koskee tuotteen punaista, sinistä ja vihreää versiota, tästä on oltava selvät tiedot EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksen kohdassa 4. Kohdassa 5 luetellaan kaikki asiaa koskevat unionin yhdenmukaistamissäädökset, joita on noudatettu. Tähän kirjoitetaan lause: edellä kuvattu vakuutuksen kohde on asiaa koskevan unionin yhdenmukaistamislainsäädännön vaatimusten mukainen. Kohdassa 6 annetaan tarkat tiedot niistä yhdenmukaistetuista standardeista tai muista teknisistä eritelmistä, joita on käytetty vaatimusten mukaisuuden osoittamisessa. Käytettyjen standardien versiot on mainittava, ja tähän tulee lause: viittaus niihin asian kuuluviin yhdenmukaistettuihin standardeihin, joita on käytetty, tai viittaus muihin teknisiin eritelmiin, joiden perusteella vaatimusten mukaisuusvakuutus on annettu. Kohdassa 7 mainitaan sitten vaatimusten mukaisuuden arviointimenettelyyn mahdollisesti osallistuneen ilmoitetun laitoksen nimi ja tunnusnumero sekä tarvittaessa asianomaisen todistuksen viitetiedot. Läheskään kaikissa unionin yhdenmukaistamissäädöksissä ei vaadita ilmoitetun laitoksen osallistumissa, joten kohtaan 7 ei tarvitse silloin laittaa mitään. Joissakin unionin yhdenmukaistamislainsäädöksissä voidaan vaatia ilmoittamaan myös teknisiä asiakirjoja hallussaan pitävän henkilön nimi ja osoite, jos asiakirjojen säilyttämistä koskevaa vaatimusta sovelletaan muihinkin kuin valmistajiin. Tällöin tämän henkilön nimi tulee mainita kohdassa 7. Kohtaan 8 luetellaan sitten kaikki mahdollisesti vaadittavat lisätiedot, kuten tuotteen laatu, luokka tai muu sellainen tieto. Vaatimusten mukaisuusvakuutuksen alalaitaan kirjoitetaan vakuutuksen antamispaikka ja päivämäärä, eli joku päivämäärä vaatimusten mukaisuuden arvioinnin loppuun saattamisen jälkeen, sekä valtuutetun henkilön allekirjoitus ja hänen asema yrityksessään. Eli tähän tulee yrityksen XX puolesta allekirjoittanut se ja se antamispaikka, päivämäärä, nimi, tehtävä, allekirjoitus. On syytä kuitenkin huomata, että jotkut direktiivit poiketen edellä esitetystä NLF-päätöksessä esitettyä mallirakennetta voivat vaatia erityisiä lisätietoja EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksessa. Tämä on aina tarkistettava jokaisen direktiivin tai asetuksen liitteestä. Tässä alla olevassa taulukossa on lueteltu joitakin esimerkkejä tällaisista erityisistä lisätiedoista. Esimerkiksi leludirektiivi vaatii riittävän terävän värikuvan, jolla lelu voidaan tunnistaa mahdollisimman hyvin. Radiolaitedirektiivi puolestaan vaatii kuvauksen lisälaitteiden, komponenttien, ohjelmistoista, jotka mahdollistavat radiolaitteen tarkoituksenmukaisen käytön. Konedirektiivi puolestaan vaatii, että EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksessa mainitaan sen henkilön nimi ja osoite, joka on valtuutettu kokoamaan tekniset asiakirjat. Tämä henkilön on oltava sijoittanut Euroopan unioniin.
Kuka sitten allekirjoittaa EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen yrityksen puolesta? EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen allekirjoittajana toimii yritystä edustava henkilö, jolle tämä tehtävä on yrityksessä annettu tai asetettu. Tämä henkilö voi olla esimerkiksi yrityksen toimitusjohtaja, tuotantojohtaja, tuotepäällikkö tai laatupäällikkö. Tällä allekirjoittajalla tulisi kuitenkin olla riittävät tiedot siitä, että kaikki tuotteen vaatimusten mukaisuuden osoittamismenettelyyn liittyvät asiat on suoritettu. Ja allekirjoittaessaan vakuutuksen allekirjoittaja sitoutuu yrityksen puolesta siihen, että tuote täyttää kaikkien sovellettavien säädösten vaatimukset. Usein kysytään sitä, tarviiko EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus kirjoittaa uudelleen, jos EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen allekirjoittajana toiminut henkilö on lähtenyt yrityksestä. Koska allekirjoitus on tehty yrityksen puolesta eikä kyseisen henkilön omissa nimissä, EU-vaatimustenmukaisuusvakuutusta ei tarvitse tällöin tehdä uudelleen, vaan allekirjoitus on edelleen pätevä, jos muita muutoksia ei ole vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa tehtävänä. Seuraavaksi esitellään EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen kielivaatimukset. EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on käännettävä aina sen jäsenvaltion vaatimalle kielelle tai kielille, jossa tuote saatetaan markkinoille tai asetetaan saataville. Esimerkiksi Suomessa suomen ja tai ruotsin kielellä taikka lainsäädännöstä riippuen muulla valvontaviranomaisen hyväksymällä kielellä. Unionin yhdenmukaistamislainsäädännössä ei aina täsmennetä, kenellä tämä käännettämisvelvollisuus on. Yleensä käännättäjä on kuitenkin valmistaja tai muu talouden toimija, joka asettaa tuotteen saataville. On syytä huomata, että jos jokin toinen talouden toimija on teettänyt EU:n vaatimustenmukaisuusvakuutuksen käännöksen, jota valmistaja itse ei ole allekirjoittanut, käännettyyn versioon on liitettävä jäljennös valmistajan allekirjoittamasta alkuperäisestä vakuutuksesta. Lopuksi tarkastellaan vielä muita EU-vaatimustenmukaisuusvakuutukseen liittyviä vaatimuksia ja tietoja. Unionin yhdenmukaistamislainsäädännön mukaisesti talouden toimijoiden on annettava EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus valvontaviranomaisille aina niiden pyynnöstä. EU-vaatimustenmukaisuus antaa valvontaviranomaisille mahdollisuuden tunnistaa, kuka on vastuussa tuotteesta ja saada tiedot siitä, miten tuotteen vaatimustenmukaisuusvakuutus on varmistettu. Edellä mainitut tiedot ovat erittäin tärkeitä valvontaviranomaisten suorittaessa markkinavalvontaa. EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on pidettävä jatkuvasti ajan tasalla. Esimerkiksi muuttuneet tiedot tuotteen merkinnöissä ja muissa tiedoissa on päivitettävä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutukseen. Muuttuneet yhdenmukaistamissäädökset tai standardit tai muut yritykseen liittyvät tiedot on myös aina päivitettävä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutukseen. Valmistajien on säilytettävä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus 10 vuoden ajan sen jälkeen, kun tuote on saatettu markkinoille. Ja tuotteen markkinoille saattaminen koskee yksittäistä tuotetta, ei tuotemallia
tai tyyppiä. Eli sen jälkeen, kun tuotteen viimeinen tuote on saatettu EU:n markkinoille, alkaa 10 vuoden ajan aikajakso. Maahantuojien on pidettävä puolestaan EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksen jäljennös markkinavalvontaviranomaisten saatavilla 10 vuoden ajan sen jälkeen, kun tuote on saatettu markkinoille. On syytä huomata, että useat erityisesti ammattilaitteisiin sovellettavat säädökset edellyttävät, että vaatimustenmukaisuusvakuutus on toimitettava tuotteen mukana. Tällaisia ovat esimerkiksi konedirektiivi, ATEX-direktiivi, mittauslaitedirektiivi, radiolaitedirektiivi, hissidirektiivi ja huvivenedirektiivi. Kun taas pääasiassa kuluttajille tarkoitettuihin laitteisiin tai tuotteisiin sovellettavat säädökset eivät vaadi, että EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on toimitettava tuotteen mukana. Tämä kuvastaa loppukäyttäjien tarvetta tai kiinnostusta EU-vaatimustenmukaisuusvakuutukseen. Henkilösuojain asetus puolestaan vaatii, että EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on oltava henkilösuojamme mukana tai että ohjeisiin on sisällytettävä internet-osoite, jossa EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on saatavilla. Seuraavaksi vielä pari lisätietoa EU-vaatimustenmukaisuusvakuutukseen liittyen. Jokaiselle rakennustuotteelle, johon sovelletaan yhdenmukaistettua eurooppalaista standardia tai jolle on annettu eurooppalainen tekninen arviointi, tarvitsee laatia niin sanottu suoritustasoilmoitus, Declaration of Performance, ja tuotteen on oltava C-merkitty. Osittain valmista koneesta, niin sanotusta puolivalmisteesta, puolestaan laaditaan konedirektiivin mukaisesti niin sanottu liittämisvakuutus. Liittämisvakuutus poikkeaa varsinaisesta koneesta annetusta EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta siten, että siinä valmistaja vakuuttaa, että osittain valmis kone on tarkoitettu toisen koneen rakenteelliseksi osaksi eikä voi toimia itsenäisesti. Tässä on esitetty kuvitteellinen esimerkki EU-vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta, joka noudattaa niin sanotussa NL-päätöksessä olevaa mallirakennetta. Kohdassa 1 on esitetty tuotteen tunnistenumero, kohdassa 2 valmistajan nimi ja osoite, kohdassa 3 on ilmoitus, että tämä vaatimustenmukaisuusvakuutus on annettu valmistajan yksinomaisella vastuulla. Kohdassa 4 on vakuutuksen kohde ja vakuutuksen kohteen tunnistetiedot kuvan kera. Kohdassa 5 on esitetty ne EU:n yhdenmukaistamislainsäädännöt, joita tulee soveltaa kyseiseen tuotteeseen. Kohdassa 5 on esitetty viittaus niihin yhdenmukaistettuihin standardeihin, joita vaatimustenmukaisuuden osoittamismenettelyssä on käytetty. Ja vaatimustenmukaisuusvakuutuksen alalaidassa on vaatimustenmukaisuuden antopäivä, paikka ja allekirjoitus ja allekirjoittajan asema yrityksessä. Eli kertauksena vielä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus on pidettävä jatkuvasti ajan tasalla. Ja valmistajien on säilytettävä EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus 10 vuoden ajan sen jälkeen, kun
tuote on saatettu markkinoille. Ja maahantuojien puolestaan on pidettävä jäljennös EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksesta 10 vuoden ajan sen jälkeen, kun tuote on saatettu markkinoille. Ja EU-vaatimusten mukaisuusvakuutuksessa on oltava riittävät tiedot tuotteista, jotta kaikki vakuutuksen kattamat tuotteet voidaan jäljittää tai liittää siihen. Kiitos.